Lihapalat asetetaan pölypropeenista valmistettuun pakkausrasiaan. Rasiat asetetaan pakkauskoneeseen. Suojakaasupullosta johdetaan suojakaasua, joka sisältää 80 prosenttia happea ja 20 prosenttia hiilidioksidia. Typen tehtävänä kaasupakkaamisessa on säilyvyyttä heikentävän hapen syrjäyttäminen tuotteissa missä ei tarvita happea soluhengityksen vuoksi. Typpi toimii niin sanottuna täytekaasuna ja säilyttää pakkauksen tasapaineisena. Se estää myös tuotteen hapettumisen sekä homeiden ja hiivojen kasvun. Hiilidioksidi on tärkein kaasupakkaamisessa käytettävistä kaasuista. Hiilidioksidi hidastaa pilajamikrobien, kuten homeiden, hiivojen ja gram-negatiivisten pilajabakteerien kasvua pidentämällä mikrobien lepovaihetta ja kasvuaikaa. Sen vaikutus riippuu pitoisuudesta, mikrobien määrästä, laadusta ja iästä. Varastoiti lämpötilasta ja itse elintarvikkeesta sekä kaasun lisäyshetkestä. Kun mikrobit siirtyvät lepovaiheesta kasvuvaiheeseen, Hiilidioksidin kasvunestovaikutus pienenee olennaisesti. Hiilidioksille on myös jälkivaikutusta elintarvikkeeseen. Kun tuote siirretään hiilidioksidipitoisesta ilmakehästä normaaliin ilmaan, kasvavat mikrobit ensin hitaammin kuin jos tuote olisi säilytetty koko ajan ilmassa. Jälkivaikutus vähenee kuitenkin pakkauksen vanhetessa ja myyntiajan ollessa vähissä loppuu hiilidioksidin jälkivaikutuskin. Hiilidioksidin vaikutus tehostuu lämpötilan laskiessa, koska se liukenee tuotteeseen sitä enemmän, mitä alhaisempi on lämpötila. Se estääkin parhaiten mikrobien kasvua nollassa asteessa, kun taas yli viiden asteen lämpötilassa vaikutus on enää vähäinen. Hiilidioksidin käytössä on myös joitakin ongelmia. Suurissa pitoisuuksissa hiilidioksidi voi aiheuttaa värien häviämistä ja muuttumista, kudosnesteiden irtoamista, pistävää hapanta tai sienimäistä makua ja pakkauksen painumista kasaan. Hiilidioksidin liukeneminen Tuoreen elintarvikkeen, kuten lihan pintaan, voi alentaa pH niin paljon, että valkuaisaineiden vedensidontakyky heikkenee aiheuttaen kudosnesteiden irtoamista. Happea käytetään lähinnä raan, punaisen lihan ja vihannesten pakkaamisessa.